Moi. Mä oon Harri Eerikäinen. Mä oon Muutos 2011 eduskuntavaaliehdokkaana Helsingin vaalipiirissä. Mä oon koulutukseltani diakoni ja mä oon parikymmentä vuotta työskennellyt sellaisten ihmisten kanssa, joilla on elämässään enemmän tai vähemmän vaikeita, yleensä enemmän. Mä oon nähnyt kaikenlaista, jutellut ihmisten kanssa ja siitä käsin mä haluaisin kertoa muutamia ajatuksiani. Työ on se keskeinen väline, millä ihmisten elämään pystyttäisiin vaikuttamaan. Ensin on päihdeongelmat, mielenterveyden ongelmat, asumisen ongelmat, mitkä elämän kriisiytyessä tietysti on ensimmäisenä päällä ja mitkä pitää hoitaa pois. Monella ne ongelmat tulee vasta pitkittyneen työttömyyden, sitä seuranneen köyhyyden seurauksena. Valtion olisi tehtävä kaikkensa erilaisilla toimenpiteillä, jotta näitä työpaikkoja olisi. Ja näitä työpaikkoja ei tule muulla tavalla kuin, että niitä luodaan lisää. Pieniä ja keskisuuria yrityksiä tukemalla niitä työpaikkoja pystytään luomaan erilaisin verohelpotuksin, tukimuodoin ja tekemällä uusien yrityksien aloittaminen helpommaksi. Kaikkein eniten mä tiedän aktivointitoimenpiteistä, työllistämisestä, kuntouttamisesta, koulutuksesta, tämän tyyppisistä toimenpiteistä, joilla työttömyys katkaistaan. Ja mä oon ikäväkseni huomannut Suomessa, että se on hirvittävän sekainen tilkkutäkki, missä ei ole minkäänlaista keskitettyä johtoa. Yksistään Helsingissä toimijoina on TE-keskusten lisäksi työvoiman palvelukeskus, työhönohjaus, sosiaalivirastolla 2 toimistoa, jotka järjestää työhön, tekemiseen, aktivointiin ja kuntoutumiseen liittyviä palveluita. Minä niin kuin monet muutkin näiden asioiden kentässä toimivat työntekijät, ammattilaiset, on tietysti miettinyt monenlaisia ratkaisuja, mitä pitäisi olla, mitä pitäisi tehdä. Ja nyt kun mä oon perehtynyt näihin asioihin, mitä Tanskassa on tehty työllistämisen ja aktiivitoimenpiteiden eteen, niin mä oon huomannut, että siellä on hirveän paljon käytössä sellaisia linjauksia, sellaisia menetelmiä, mitkä mä itse olen nähnyt hyvänä, mutta mitä ei Suomessa ole pystytty tekemään. Tanskassa esimerkiksi sosiaalisektori hoitaa sosiaaliset ongelmat, toimeentuloon liittyvät ongelmat. Sitten siellä työvoimatoimisto hoitaa työllistymiseen liittyvät asiat ja kunnan vastuulla on kaikki nämä aktiivitoimenpiteet. Tanskan työllisyys- ja aktivointipolitiikan kulmakivinä on korkea työttömyysturva, joustavat työmarkkinat ja aktiivinen työmarkkinapolitiikka. Siellä on helppo palkata ihmisiä, siellä on helppo irtisanoa ihmisiä, sen takia työvoima liikkuu. Nuorten ei anneta Tanskassa syrjäytyä ihan rauhassa. 18-19-vuotiaille alkaa aktivointi viikon kuluttua siitä, kun työttömyys on alkanut. Siellä testataan oppimishäiriöitä, on erilaisia mentorointiohjelmia. Nuorille ja muillekin vapautuville vangeille on omia ohjelmiaan. Ja siellä on paljon järjestelmiä, mitkä mahdollistaa työskentelyn vaikkapa vajaalla työkyvyllä. Siellä voidaan sovittaa eläkettä ja työskentelyä yhteen. Ja siellä ihmiset pystyy käyttämään työkykynsä yhteiskunnan rakentamiseen sen sijaan, että he syrjäytyisivät kotona. Kun Suomi huolehtii omista työttömistään, tänne ei koskaan synny mitään työvoimapulaa, jota lievittämään tarvitaan maahanmuuttajia sellaisista kulttuureista, josta kiinni pitäminen tekee äärettömän vaikeaksi tänne sopeutumisen. Suomi lievittää globaalia maailmanlaajuista hätää jo aivan riittävästi nykymuodossaan. Kansalaisen hätävarjeluoikeuksia pitää parantaa sekä lainsäädännössä että tuomioistuinten tulkinnoissa. Itseään, läheisiä, omaisuuttaan ja viattomia sivullisia pitää voida puolustaa ilman, että tarvitsee pelätä rangaistusta. Muuten on ihan turha sitten surkutella sitä, että kansalaiset on välinpitämättömiä toisistaan ja katsoo toisaalle, kun jotain pahaa tapahtuu. Kolikon kääntöpuolena mä vaadin sitten kovempia rangaistuksia sellaisista väkivaltarikoksista, mitkä kohdistuu täysin osallistumattomaan sivulliseen ilman hänen omaa vaikutustaan. Puolustuskyvyttömiin naisiin, lapsiin, vanhuksiin ja erityisesti seksuaalirikoksista. Nämä on mun teemoja. Jos nämä kiinnostaa, lue lisää www.harrieerikäinen.fi ja äänestä. Jos et mua, niin äänestä kuitenkin. Moi!